Noin, tervetuloa Ajankohtaisen kakkosen studioon, Heikki Paloheimo. Kiitos. Olit meidän vieraanamme jo vuoden alussa ja jo silloin ennakoit perussuomalaisille melkoista vaalivoittoa. Nyt puhutaan jo 4 suuresta. Onko tässä jokumoinen köyhien kapina menossa? No itse asiassa ei köyhien kapina, vaan tyytymättömien kapina. Perussuomalaisten kannattajat eivät ole itse asiassa Suomen aikuisväestön köyhimpää väkeä. Suomen aikuisväestön köyhin väki on itse asiassa viimeisen 20 vuoden aikana aika lailla jäänyt ulos politiikasta. He ovat vieraantuneet ja ovat juuri niitä, eivätkä nyt imeydy myöskään perussuomalaisten mukana. Eivätkä imeydy edes perussuomalaisiin tämän kannatusnousun mukana. Perussuomalaisten kannatuksen nousun perustana on se tyytymättömyys politiikkaa kohtaan, joka on muhinut pikkuhiljaa ja vahvistunut. Ja sitten toisaalta tyytymättömyys taloudellisen kehityksen epävarmuuden lisääntymiseen, eriarvoisuuden pikkuhiljaa lisääntymiseen. Vaikka esimerkiksi olemme kuulleet viime aikoina puhetta, että eihän eriarvoisuus Suomessa ole lainkaan yhtä suurta kuin vaikkapa jossakin Etelä-Euroopan maissa. Kysymys ei olekaan eriarvoisuuden tasosta, vaan muutoksen suunnasta. Perussuomalaisia kokemuksesta. Ja kokemuksesta. Perussuomalaisia yhdistää se, että he olettavat, että tässä on nyt kehitys menossa koko ajan huonompaan suuntaan, jos muutosta ei tule. No tässä insertissä oli 3 esimerkkiä, joita yhdistää ainakin mieheys. Eli Jorma, Teuvo ja Juho, ovatko he tyypillisiä perussuomalaisia äänestäviä miehiä? Kyllä, he ovat sikäli tyypillisiä, että he edustivat nyt 3 puoluetta ja perussuomalaisten viime vuoden lopun kannatustasosta melkein puolet oli sellaista kannatusta, joka oli valunut keskustan, demarien ja kokoomusta aikaisemmin äänestäneiltä henkilöiltä. No miten tätä miehuutta tässä nyt vielä? Perussuomalaiset on selkeästi miesten puolue. Mikä siitä tekee miesten puolueen? Miksi miehet äänestävät perussuomalaiset on vahvemmin miesten puolue kuin mikään muu Suomen puolueista. Ja siitä tekee miesten puolueen se, että tasa-arvokysymykset eivät ole siellä mukana samalla tavalla kuin monien muiden puolueiden toiminnassa. Siitä tekee miesten puolueen se, että sinne on tullut mukaan erityisesti sellaisista ammattiryhmistä väkeä, jotka ammatit ovat sinällään olleet kohtalaisen tällaisia miesvaltaisia ammattiryhmiä. Onko niin, että eduskunta on jotenkin näitä perussuomalaisia äänestävien miesten mielestä, tosimiesten mielestä jotenkin liian fiksua porukkaa? Näin saattaa olla. Ainakin siis kysymys on siitä, että perussuomalaisia kannattavien miesten mielestä vanhat puolueet ovat vieraantuneet heidän kannaltaan tyypillistä Suomen kansasta. No mitä uskot, onko perussuomalaisilla sitten tarjota vastauksia niissä asiakysymyksissä, mitä nämä ihmiset hakevat? Löytyykö sieltä se, mitä nämä äänestäjät hakevat sieltä puolueesta? Se on epävarmaa, koska perussuomalaisten kannattajiksi on nyt tullut mielipiteiltään hyvin kirjava joukko. Siitä tulee monesta eri puolueesta. Niin, Heikki Paloheimo, siinäkö on perussuomalaisten menestyksen resepti? Myönnä rehellisesti, että et tiedä asioista. Perussuomalaisilla on varmasti siihen paremmat edellytykset kuin näillä vanhoilla puolueilla, koska politiikka ei heillä ole yhtä ammatillistunutta kuin mikä se näillä vanhoilla puolueilla on. Ja se voi olla etu heille? Kyllä, se näissä olosuhteissa on aivan ilmeinen etu. No perjantaina on tulossa perussuomalaisten vaaliohjelma varsinainen ja poliittiset vastustajat ovat jo pyytäneet, että nyt niin kuin asioita, kantoja pöytään. Onko se edes oleellista, mitä siellä on asiakysymyksissä? Se ei itse asiassa ole se tärkein asia. Perussuomalaisten vaalimenestyksen kannalta tärkein asia on se, että perussuomalaisten puolue pystyy pitämään pinnalla vaalikampanjan ajan ne tyytymättömyysteemat, johon puolueen kannatus lopultakin sitten nojaa. Tyytymättömyys on monella tavalla tämmöinen niin kuin vähän epämääräinen tunnetila, jossa kuitenkin on perustana monia erilaisia konkreettisia asioita. Mutta voiko jotkut asiakysymykset olla sellaisia, että ne jakavat perussuomalaisten äänestäjäkuntaa sillä lailla, että sieltä alkaakin tulemaan vuotoa poispäin jo puolueesta? En usko, että vaalikampanjan aikana syntyy sellaisia asetelmia, koska varmaankin puoluejohto pyrkii linjauksissaan kuitenkin monissa asioissa ottamaan huomioon ne asiat, joissa puolueen kannattajat ovat vahvimmin jakautuneita ja niissä edetään sitten
aika matalalla profiililla sellaisten teemojen osalta. Aivan selvää on, että perussuomalaiset esimerkiksi korostavat voimakkaammin tällaista kansallisen itsekkyyden politiikkaa tämmöisissä kansainvälistymiskysymyksissä ja sitten korostavat aika voimakkaasti juuri tällaisessa epävarmassa asemassa olevien pienituloisten aseman kohentamista ja katsovat, että vanhat puolueet ovat siinä epäonnistuneet. Tuossakin oli meidän esimerkissämme aika monesta kulmasta lähestytään perussuomalaisia, niin jos tämä vaalivoitto realisoituu ja oletetaan, että perussuomalaiset päätyvät hallitukseen, niin tuleeko sitten pettymyksiä, tuleeko niin kuin kannatuksen lasku automaattisesti eteen? Varmaankin tulee pettymyksiä, mutta kuinka paljon tulee sellaisia pettymyksiä, että puolueen kannatus alkaa nopeasti laskea, sitä on vaikea ennakoida, mutta jos nyt sitten... Eikö populistiselle puolueelle usein kuitenkin ole käynyt näin, että kyllä, sitten, kun hallitusvastuu tulee, niin meillä on omassakin historiassa se on hyvin tavallinen kehityskaari, että jos populistinen puolue nousee hallitukseen, niin sen kannatus alkaa sitten selvästi laskea, mutta kannattaa nyt kuitenkin muistaa sekin, kun SMP nousi 83 hallitukseen ja lähti sieltä pois ennen 91 vaaleja, niin meni 2 vaalikautta sen kannatuksen puolittumiseen. Ei pettymyksiin perustuva kannatuksen sulaminenkaan sitten välttämättä mitenkään kovin nopeasti. No me ehätimme ehkä vähän asioiden edelle. Kysytäänpä vielä tämä, että onko 3 vanhalla suurella mielestäsi nyt niin kuin onko niillä mitään tehtävissä, millä tämä perussuomalaisten nousu saataisiin katkaistu? Minun käsittääkseni siihen vanhoilla puolueilla ei itse asiassa ole mitään hyviä eväitä juuri sen takia, että perussuomalaisten kannatuksen pohjana on niin vahvasti tällainen yleinen tyytymättömyys ja halu saada jonkinlainen muutos aikaan. Ja tämän takia suurten puolueiden yritykset ikään kuin puhkoa tyhjät ilmakuplat perussuomalaisten vaaliohjelmista, niin se tuskin onnistuu. Eivätkä vanhat puolueet voi myöskään lähteä omaa linjansa muuttamaan, koska se näyttäisi heti falskilta. No, Heikki Paloheimo, kiitos haastattelusta.